Eli tavoitteena on nyt sitten se, että nämä on periaatteet on osa meidän tutkimusstrategiaa ja sen toteuttamista. Ja sitten avoimen tieteen toimintakulttuuri olisi juurtunut tänne LUTiin joidenkin vuosien kuluttua. Että se pisin aikavälihan on vuoteen 2020, mihin LUTin nykyinen strategiakin ulottuu. Ja keskeistä niin kuin meidän näkökulmasta on yritysyhteistyö, pitkät perinteet on siinä, mutta myös niin kuin ne mahdollisuuksien tunnistaminen, mitä siinä on. Ja sitten, että tunnetaan täällä hyvin nämä avoimen tieteen liittyvät oikeudet ja velvollisuudet, ja sitten meidän täytyy ne dokumentoida myös selkeästi. Ja avoimuutta edistävät, ja sitten nämä mittaamista tukevat palvelut olisi käytössä erityisesti tutkijoille yhden luukun periaatteella. Että olisi todella helppo sitten tähän avoimen tieteeseen osallistua siinä määrin, kun itse katsoo sen tarpeelliseksi. Ja sitten, että täällä tunnetaan, me kaikki tunnetaan nämä kansallisen ja kansainvälisen palveluinfran mahdollisuudet, mitä nyt kansallisesti kehitetään todella, todella vauhdilla, että tapahtuu koko ajan ihan valtavasti. Ja niistä kuullaan sitten iltapäivällä lisää CSC:n puheenvuorossa myös. Ja että niitä päästäisiin sitten hyödyntämään täyspainoisesti. Ja sitten laatujärjestelmään saadaan nyt sitten joidenkin vuosien sisällä tämä avoin tiede mukaan. Sitten toimenpiteitä jälleen yleisellä tasolla. Määritellään avoimen tieteen linjaukset LUTissa ja käytännöt, ja sitten viestitään niiden merkityksestä. Ja tässä on nyt sitten tutkimusdatan ja aineistojen ja julkaisujen niin kuin se kokonaishallinta, jakaminen, ylläpito ja muut toimintatavat. Ja juridiset ja lähinnä juridiset oikeudet ja velvollisuudet on kanssa tässä meillä pohdinnassa. Ja sitten tämä palveluinfrastruktuuri kestää vielä varmasti joitain vuosia, että se saadaan sitten kuntoon siinä tiedekirjasto ja tietohallinto keskeisessä roolissa. Ja sitten edelleen, että tämä päästään sitten seuraamaan niitä tavoitteiden toteutumista niin kuin kätevästi. Ja ihan lopuksi tässä, että missä nyt mennään, niin nythän avoin tiede on LUTin strategiassa mukana ja tutkimuksen toimenpideohjelmassa. Ja sitten meillä on avoimen tieteen tiimi, joka nyt sitten linjaa tavoitteet ja toimeenpanee, ja sitten vielä seuraa näiden tavoitteiden toteutumista. Ja Jari Hämäläinen on siinä vetäjänä, ja sitten kustakin skuulista on jäsen. Täällä Pyrhösen Juha näkyy tuolla takana, ja Lasse Lensu on siinä, ja sitten Ville Ojanen on siinä myös mukana. Sitten kirjastosta Iris Tahvanainen ja tietohallinnosta Jari Taipale. Onko Jari? Jari en nähnytkään täällä. Ja sitten mä oon siinä niin kun myös mukana. Ja nyt sitten tutkimusdatapolitiikan luonnos ja sen toteuttamissuunnitelma on itse asiassa niin kun käytännössä valmis, että sitä se vielä hiotaan. Et siinähän on Iiris ja Ville ollut sitä muun muassa tekemässä. Ja sitten Riikka Sund alustaa sitten tuolla ihan tilaisuuden lopuksi niin tutkijan, että miten tämä juridiikan pohdinta meillä sitten menee eteenpäin. Et näin tiivistetysti sain esitykseni pidettyä. Kiitoksia.